Se on lokakuun viimeinen päivä ja Arto ja Artturin päivä. 2 Arttoa tunnen onnea, mutta katsokepa, meillä on talvi. Tänä aamuna satoi lunta ja sattaa vieläkin. Antero tuolta Oulusta ilmoitteli, että heillekin on satanut lunta ja kohta sitten ilmoitti, että on kesäkeli ja kohta, että on lumikeli. Oulussa on hyvin vaihtelevaa näköjään tuo säätila. Niin tässähän pääsee kohta hiihtämään. Tai eihän mulla ole suksia, minähän hävitin ne jo ajat sitten pois, mutta on mulla suksivoitteita. Niitähän voi käyttää muuhun, niin on pitovoidetta ja liukuvoidetta ja vesikelivoidetta, niin ei ne hukkaan mene suinkaan. Minä sain kertausharjoituksissa ihan tarpeeksi hiihtämisestä. 100 kilometriä hiihettiin korvessa. Mutta tässä pitää lähteä käymään tuolla Veikon valtakunnassa, panna muutamia asioita siellä talviteloille. Niin lähdetään siellä ja jutustellaan siellä lisää. Tuleehan Pate kyyttiin. Kyyttiin. Sinne. Sinä saat ajaa. Vielä vähän tästä Aatossa. Tämä minä osaan oikein laasua. Ducato. Että ei Ducato. Kyllähän tätä mallia ja vuosilukua alkaa olla niin vähän, että niiden laskemiseen riittää puusepään sormettiin. Mutta saisi nyt nähdä, että ensi kesänä, jos tämä on kunnossa ja eikä tule sitä hirmuveroa, niin varmaankin ajellaan. Mutta jos tulee se tappovero, niin pannaan osiksi, lihoiksi. Mutta nyt lähdetään Pateen kanssa. Pate on jo siellä tarttoamassa autoa. Kuvaanpahan tässä matkan varrella tätä Sukevan Terapolin laitamia. Ei mennä tuonne keskustaan pilvenpiirtäjiin ja ostosparatiiseihin, vaan katsellaan minkä näköistä tämä on tämä laita-alue. Tässä on tämä minun tekemä rata, ylitetään nyt. Ja tuossa on oikealla kohta niin entinen suojeluskuntatalo ja työväentalo ja nuorisotalo. Tuo verran on jäljellä. Siitä on purettu se lahompi osa pois ja se on yksityisomistuksessa nykyisin. Kerran muuan sanoi minulle, että hän ei uskalla tulla Sukevalle asumaan, kun siellä on se vankila. Mutta se on just päinvastoin. Missä ei ole niin turvallista asua kuin täällä Sukevalla, kun ne suorittaa sitä rangaistusta siellä kiven sisällä. Ja siellä on joka toisessa mökkerössä niin kivenkovaa, timantinkovaa henkilökuntaa. Niin missäpä on sen turvallisempaa asua kuin Sukevalla, ei muuta kuin tänne vain. Ja kohta tullaan tuohon sillalle. Onko se Raavanjoen silta? Ei Raavanjoen silta tämä on, onko se Nevan silta? Nyt en ole ihan varma. Ottakee selvää, hyvät ihmiset. Se on Tenettilän silta tai Tenetin silta, jommin kummin. Tuli mieleen, ei tarvitse keneltäkään kysyä. Tässä on tämä rautatie ylittävä silta. Tuolla on ennen semmonen kuin Suprom, semmonen teollisuuslaitos. Ei pyörinnä kovinkaan, vaan se on sitä kiihkeitä maaseudun elävöittämistä jo silloin. Niin kuin nyttiin. Elävöitetään, siellä on vaikka minkälaista koordinaattoria palkattu. Ja se on ihan hyvä, että tulee ideoita ja kaiken näköistä toimintaa järjestää. Mutta ihmisiä pitää suoha etupiassa, takapiassa nuoria. Oli tarkoitus sanoa, että etupiassa takapiästä nuoria. Tässähän rupeaa jo meikäläisen kone ottamaan oikeita kierroksia. Mutta joka kerta kun tänne tullaan, niin vähän vaikeampi kävellä, kun mehtä kasvaa ympärillä ja pusikoittuu. Nyt minä olen tuossa tehnyt tarpeelliset toimenpiteet. Te olette varmaan kiinnittänyt huomiota tähän minun pippoon. Kun minä sain Halakomäniltä lahjaksi Vaalasta. Tämähän on semmonen pipo, että tätä niin kuin yleensä piettiin silloin kun on ärtynyt olo tai semmonen uhmakas olo, mutta kyllä tätä voi pitää silloin kun on oikein riehakas. Ja köllihän on nyt aika riehakas, kun on olo parempi. Siellä keväällä on tämä pipon lahjoitustilaisuus. Siellä Pönikke ja Piironki liikkeessä, jota Terhiä, älä mene Pate sinne, Terhiä
Petri pitävät ja siinä tilaisuudessa on mukana tietenkin Halakomäni ja Terhi ja Petri ja Ritva ja minä, niin se on hyvin juhlallinen tilaisuus. Ja minä sitten patsastelin tämän piässä siellä Vaalan Kikapolissa, niin heti tuli monet ihmiset minun luokse ja kahtovat tähän Pippoon ja sanoivat, että sulla näköjään on oikea sarvipipo. Siis oikea sarvipipo. Ja ne kertovat ja tiesivät, että tämä on kutonut Halakomäni vaimo. Ja Halakomäni itse ollut mallina. Mutta nämä sarvet on pienoiskoossa. Kun jos se olisi tehty oikein koon mukaan, niin ulottuisi nämä sarvet tuonne taaksepäin ja vähän ylöspäin kääräkuulemaan. Ihan niin kuin bannaani tai se EU-hyleksimä käyräkurkku. Että eihän semmosia sarvia kestä kenenkään pää, ei ainakaan takapää. Niin, tätä nyt on pitänyt, kun olo on riehakas. Mutta nyt on nämä talvitoimenpiteet tänne tehty, tai syksytoimenpiteet, että saapi enempikin lunta tulla. Pitäähän teillä aina välillä käydä kahtelemassa, mitenkä homma roilottaa. Mutta nyt tuli tämmönen toinen video tänä päivänä, kun tuntuu, että sitäkin puolta pitää vähän purkkaa. Mutta ei kun hei vain tältä erää.